Toni ja Henkka Sonata Arcticasta. Huomenta. Kiitos. Hyvää huomenta, kiitos. Teillä on nyt vähän niin kuin tämmöistä juhlan tunnelmaa, koska huomenna tulee uusi albumi ulos, 7. sellainen. Ja Tonilla on synttärit. Mitäs te meinaatte juhlistaa nyt tätä tuplatapahtumaa? 25 kynttilää pistetään kakun päälle taas jälleen kerran. Ja... No, eikä siinä mitään sen kummempaa. Työmerkeissä menee varmaan ainakin osittain. Onko kakku leivottu? Ei ole kyllä. Ei, ole. En tiedä. Eikö ole tapana yhtyessä? Ei me ainakaan tonille kakkua leivota. Leipasta kakkuja. No hei, uusi levy, Stones Grow Her Name nimeltään, ja teidän omien sanojen mukaan siinä ollaan vähän palattu niin kuin juurille, mutta siinä on myös jotain aivan uutta tunnelmaa. Mikä siinä on nyt sitten vanhaa ja mikä on uutta tunnelmaa? Vanha on varmaan oikeastaan se biisien sävellyksen ja kirjoittamisen lähestymistapa siihen, että vähän vähemmän osia ja jätetään tätä progressiivisia elementtejä vähän vähemmälle, että niin ne on semmoisia perusrockibiisejä oikeastaan pohjimmiltansa. Sitten löytyy aika reilusti kaikenlaisia mausteita senkin sekaan siihen, mutta tätä yksinkertaisempaa, toivottavasti pitkälle tulevaisuuteen meitä vievää ja luotsaavaa tavaraa. Eikö ollut mahtavasti sanottu? Komppaako kosketin soittu? No jonkun verran joo. Eli ei sekoilla niin paljon, vaan tehdään ihan vaan musiikkia simpelisti ja tulee jotenkin niin kuin, vähän enemmän järkipäässä ehkä. Niin kuin mitä. Niin. Välillä ollaan lähdetty vähän kikkailemaan, mutta nyt ollaan vähän niin kuin taas kartalla. No siis, mut itseni yllätti ja nyt en tiedä, onko ollut vaikut korvissa aiemmin, kun on kuunnellut teidän musiikkia, mutta sieltä löytyi banjo. Joo. Miten tämä banjo on eksynyt pohjoisesta tulevan power metalitti yhtyeen levylle? No, mä oon aina dikkaillut tätä bluegrass-musiikkia ja rupesin ihan sattumalta sitten vaan leikkimään syntikalla ja se banjo soundilla. Ensin tuli riffi ja sitten sen riffin ympärille tuli biisi. Sitten tuli naurut. Niin, ja sitten tietenkin piti löytää oikea banjo-soittaja Peter Engberg siihen vielä soittamaan. Banjo tuo perinteinen lappilaisinstrumentti. Niin, juuri näin. Ja, mutta se vaan jotenkin istui siihen biisin tunnelmaan ja fiilikseen. Tai tässä se loi sen koko biisin ja fiiliksen tämä kyseinen instrumentti. Onhan sinne sitten Pekka Kuusista soittaa viulua vielä. Sekin luo sitä omaa country-meininkiä. Se on vähän erilainen biisi. Me yritetty joka levylle saada jotakin vähän erilaista ja erikoista ja semmoista silmäluomet ja karvat. Siellä on sanotuksissakin vähän semmoista tematiikkaa, joka ei ehkä ihan ensimmäisenä tule mieleen metalliyhtyeestä. Kuunnellaan pätkä. I have a right, minulla on oikeus. Siinä lauletaan siis lasten oikeuksista. Ei tullut ihan ensimmäisenä mieleen, kun miettii metallibändiä, että lauletaan lasten oikeuksista. Henkka, miten tämmöinen tematiikka? Kyllähän se kieltämättä, niin kun olin tuntaa biisiä katsomaan, niin sai tuon ikäisen vähän jutella, että mitä sä niin puhuat tässä. Mutta kyllähän tässä myöskin on kyse siitä että minkälainen tulevaisuus on niin kuin ihmiskunnalla yleensä ja mitä me jätetään tänne. Miten tämä niinku tarina tästä jatkuu, että ei ole pelkästään kyse lasten oikeuksista, mutta se on vähän niinku laajempi käsite tuo kappale siinä mielessä. Niin, totta kai, mutta tämä on se lasten oikeuksista silti, että ei menneisyyden taakkaa ei tarvitse välttämättä laittaa eteenpäin tuleville sukupolville, vaan se voi laittaa jonkunnäköisen järkevän rajan myös. Miten oleellista teille yleensä on, että teidän biiseissä on joku sanoma? No, vähän riippuu biisistä. Jos joku banjo-biisi, niin onhan siinäkin oma sanomansa. Banjon ilosanomaa! Niin, no on siinä biisissä oma juttu, mutta se on kuitenkin enemmän vähän kieliposkassa tehty. Mutta kyllä, niin kuin, jos kappale onnistuu koskettamaan ihmistä jollakin tapaa ja tarjoaa ehkä avun jonkin arjen ongelmaan tai sydänsuruihin tai muihin, niin on se sitten kirjoittamisen väärti kappale ollut. Ja sitä kautta on monesti lähestytty näitä asioita, mutta välillä sitten tietenkin tämmöistä vähän enemmän asiaa. Juttuakin yrittää sinne tuohon. Luonto on yksi suuri tämmöinen puheenaihe, mitä on käsitelty aika paljon meidän biiseissä, että totta kai tämmöisiä tuodaan esille. Mutta me ollaan pyritty olemaan, että ei oltaisi kovin tämmöinen saarnaava orkesteri kuitenkaan. Lähdetään ihan bono-linjalle kumminkaan. Niin, niin. Mun mielestä se on mielenkiintoista se, että biisissä on joku järki, mutta se pitää kumminkin muistaa, että tämä on viihdettä. Eikä tarkoitus ei ole niin kuin siitä, että kun musiikkia kuunnellaan ja luetaan sanotuksia, niin sillä on ihmiset, mille ranteet auki, kun on niin paha mieli, että
jonkunnäköinen niin kuin kohtuus kaikessa, mutta tota, kun on mahdollisuus kerran sanoa jotakin, niin miksei sanoisi. Miksei sanoisi? Mutta yhtyön kotoisin Kemistä, niin miten, miten Lappi näkyy tai kuuluu teidän musiikissa? Murteessa. Murteessa. Englannin murteessa. Niin, siinä varmaan ainakin osittainsa, mutta tota, en mä tiedä. Kun mainitsit luonnon esimerkiksi, no joo, niin siis innoittaa kuin Lapin luonto. Totta kai, kun ikkunasta katsoo ulos, niin siellä näkyy puhdasta metsää lähellä. Niin se on aina ollut luonto lähellä ja tulee toivottavasti olemaankin. Kyllä se, totta kai se vaikuttaa kaikkeen tekemiseen monella tapaa. Katon ikkunasta ulos, siellä on kirjoittain kappale, että mikä siinä korppi lentää ohi ikkunasta, niin okei, saattaa päätyä lyriikoihin jollakin tai tasolla. Tai paitaan, niin juuri näin. Teidät tunnetaan myös vahvoista melodioista. Miten tietää, että on säveltänyt voittajamelodia, niin sanotusti voittajamelodia? No ainakin näin, että sen kirjoittaa sen, niin siinä vaiheessa, jos itsellä nousee karva pystyyn ja tulee tosi hyvä fiilis jostain kappaleesta, niin kyllä se sitten luultavasti välittyy jollekin osalle tätä meidän maapallomme populaatiota myös samalla tavoin. Että se on ihan oma karvan nousumittari, on oikeastaan se suurin ja tärkein mittari. Nyt itse tekee. Aha, joo, niin, ei. Seuraava. Niin, siis se on omien fiilisten mukaan, kun tekee, niin täytyy tältä planeetalta löytyä samanhenkisiä ihmisiä. Se vaan, että löytää ne, niin se on sitten oma juttu. No se, että sitä samasta huoneesta, jos löytyy niin neljä muuta bändikaveria, se, että yleensä se on kyllä niin kuin, kun Toni tuo niin kuin biisejä treenikämpöllä ja aletaan niitä katselemaan ja näin, niin kyllä sen aika äkkiä huomaa, että mikä on. Että siinä vaiheessa, kun kaikki on sitä mieltä, että on hyvä, niin luultavasti se on sitten hyvä. Että. No teidät tunnetaan vähän ehkä erilaisesta lavatyylistä myös siinä mielessä, että yleensähän on totuttu, että hevimiesten, metallimiesten välispiikit on joko karjumista tai sitten siellä vähän niin kuin yrmytetään siellä lavalla, mutta Tonin tämä lavapresenssi on lähinnä stand-up-komiikkaa. Miten tämä sun tyyli on syntynyt? No, siellä ollaan kuitenkin viihdyttämässä porukkaa siellä lavalla, tai siis meidän lähestymistapa on tämmöinen. Tai minun lähestymistapani ainakin. Siinä mä yritän rakentaa semmoisia mielekkäitä tai mielettömiä aasinsiltoja kappaleiden välille. Ja otan kimmokkeita yleisöstä paljon, että miten ihmiset siellä tekee ja sanoo yleisön joukossa. Ja niistä sitten kaikista syntyy se joku juttu. Välillä ne on semmoisia käsikirjoitettuja hommia, jotka saattaa mennä keikalta toiselle. Mutta sitten toisaalta välillä sattuu välillä jotakin. Välillä onnistuu ja välillä ei. Niin, joo. Miten muut bändi suhtautuu näihin? No siis vitseihin. No säännöllistä itseasiassa. Silloin kun menee hyvin ja tota, on hyvä flow päällä, niin silloin naurattaa itseäkin. Mutta tota, niin, kyllä joskus joutuu alkaa soittelemaan vähän päälle, että kun tuntuu, että niin, kun vetää itsensä solmua. Niin, jos olisin kerrottu mitään 7 minuuttia mun pisin speakin joskus. Niin. Siinä vaiheessa ehkä tuli vähän sen näitä hohoja, mutta tota. Se on vähän sillä, että jos lavalla on liian hiljaista, niin Toni alkaa puhumaan, että siinä pitää olla niin muiden hereillä kanssa. Niin, ja se ongelma on se, että mä puhun niin nopeasti vielä sitten niin. Lavalla. Että sitä no te olette puheliaita miehiä, meidän aika alkaa nyt valitettavasti loppua. Päästetään kohta Etelän iskelmämiehet tänne. Täytyykin kysyä tähän loppuun, että mitenkäs se iskelmä uppoaa metallimiehen? No, mä oon jo 25-vuotias kohta, niin että mä uskallan sanoa, että mä oon aloittanut urani tanssiorkesterissa itse asiassa, että ei mulla mitään, niin kuin, se on ihan mukava musiikki. Mä soitin koskettimella, aloin taustoja kyllä. Olen käynyt sielläkin. Että siellä, se on ihan hieno homma. Musiikkihan se on siinä, missä mikä tahansa muukin.